tämmöseen, lisää tämmöstä mutta mieltä yllättävää lyriikkaa ja kesäistä iloista rallattelua. Kappaleen nimi on Tulen sisällä, josta voi päätellä, että nyt mennään taas aika synkkiin maisemiin, mutta ei anneta sen häiritä, vaan hyvä musa on hyvä musa, oli sitten synkkää tai ilosta. Tämä kappale lähtee tällä tavalla. Oikein puolimainen kitara, että se voisi nyt kantaa. Jani alias